Mihin me ollaan menossa? Tosin mä en pääs sinne, kun mulla on huono passi. Toi ei pääse mihin. Vois näyttää sen passin. Joo. Sä näytät ihan Riku Rantalalta muuten, kyllä sä pääsit sinne. Niin. Check this out. Mut toi jätkä ei pääse. Se ei näytä ihan Riku Rantala. Missä me 6-vuotias poikanen nyt ollaan? Olemme JFK lentokentällä. Oli kyllä päivän. Kello on 10. Monta tuntia ollaan nukuttu? Monta tuntia ollaan nukuttu? Tonin silmän pusseja ja ne kertovat vastauksia. Nää silmäkiväkset ei ole enää samalla tasolla, toinen vaan laskeutunut enemmän. Mut kaupunki on oikea. On. No niin, Samu. No missä me ollaan? En mä tiedä mitä. Ollaanko me New Yorkissa? Brooklyn? Mikä tää on? Niin vittu, et Ei, se on hotdog-koju. Lähdetään pöriseen jo. Kysytään missä on Times Square. ei nyt mietitä sellaisia. Ai Joonas vai? Joonas, joo. Se menee dokumenttiin. Joonas ei ikinä käynyt New Yorkissa. Ei oo. Jos Toni on nälkä, niin tuossa noit hotdoggeja. Siis kuumattaa. Kyllä. Hei, uusi leffa, Titanic on tullut. Oispa 3. Ei sit varmaan saa kuin 2D. Niin joo, vittu. Taas on hotdoggia, kyllä. Jos käydään Detroitissa, niin käydään sen Police Departmentissa. Mä haluan nähdä Robocopin. Hate to break this to you, mut Robocop on vaan elokuva. Ei oo. Saa niin. Ei harkkana saa. Täällä on vissiin kaikkea. Tai mitä täällä ei oo, niin sitä ei tarvi. She's so at work and we just kept walking and like Andy was walking Hei, tossa on joku strippiklubi. Mary Poppins. Niin mikä se oli? Jotain charity-juttuja. Ai. Hei Riku. Mennäänkö tonne syömään? Sieltä kuulemma on just niinku paremman näköisiä myyjiä. Tultiinko me takas Kouvolaan, kun on puita ja vihreitä? On ihan hämäävää, mut katoppa horisonttiin. Ei oo Kouvolas noin korkea. No ei oo. Panettaa tietämään. Hei Riku ja Tunna, minne me travellerit ollaan nyt menossa? Ollaan menossa katto punapandakarhuja. Suuhun. Ja Madagaskarin pingviineitä.
Vai vittu, mikä en tiedä näettekö, mutta hyppäsin ihan vitun kätevästi tuolla vedestä. Mitäs pingviini sanoo? Nää. Linux. Ne yrittää parhaillaan. Joku tulee ruokkiin. Vissiin. Tonne käveli minusta kuin äijä. Minä haluan ruokaa. Anna ruokaa, saatana. Ton nimi on John. Feeding time. Watch. You're all gonna start following him. 3, 4, 5. Lunchtime. They can't walk into with their windows down. Se varmaan kohta hyppää tänne. It's pretty. Salaman. Haluan salaman. Mitä on? Se pyörii vai ympyrää? Kiitos kun... Kuvaa sieltä Samun kamerasta. Joo. Nyt tulee lisää. Täällä on tämmöset rintalihakset. Niin, sit kato noita siistejä tupsuja. Täällä ei oo. Nää on missä eri sukupuolta. Olisiko toisen euroa? Mikä se on? On tää kraltavan aina. Nyt. Suomeksi voin sanoa tämän niin, eikä kuumottamaan vitusti liikaa. Tulee suoraan tän merkin alapuolella. Mikäs merkki se on? Se on vanha tuttu. Syöt omena. Tämä on jonkinlainen omenaliihi. Tänmäkin jenkkiläisen. Ois tää, Jari, nyt se Jallis Harkimon Tower? Joo. Harkimo rakennutti tän ihan ite vai? Niin rakennuttiin. 107 kerroksisen. Omen rahoillaan. Diilistä sai hyvän palkan. You're fired! You fired. Kaikki on kultaa, seinät on kultaa. Hopea ei kello. And the guys from Bronx are back again. No, minne me ollaan nyt menossa? Me ollaan menossa Staten Islandille. Sinne oli tarkoitus mennä. Mitäs siellä Staten Islandilla on oikein? Siellä on aika paljon kaikkia nähtävyyksiä. Onko se missä on se vapauden patsa? Ei itse asiassa se vapauden patsa siellä, siellä on Liberty Islandilla. Samu paljon sitä matka maksaa tästä laudalla. Ei se mitään maksanut, mutta ois halunnut, että... Tai enää ei kaduta, että se ei maksa. $17,500 siitä maksaa tästä. 200 metrin matsaa toi. Hei, Saarismaari. Ei mitään kuumotuksia.
Mitä jos tapahtui Toni? Uhattiinko me tappaa? Pikkasen kuumatti. Sanoi, että tosi kaunis paikka päästä hengestään toi Harlem Boulevardi. Mietiskelevä Toni. Toni, mikä on päätepysäkki? Päätepysäkki on veljen alue. Ei nyt oikein tarkkaan. Noniin. Mitä 30? Kerrasta. Siitä se lähti. Missä me ollaan? Miltä se näyttää? Missä me ollaan? Me ollaan täällä käänteisvalkoisten asuinalueella. Onks tää Harlemi? Vois niinkin kuvailla. Joo. Kyllähän täällä. Lähdetäänkö pois? Lähtää vaan. Missä me nyt ollaan? Me ollaan nyt jossain saatana valkoisten alueella ja kuumottaa ihan vitusti. Miksi? Me ollaan vähemmistönä täällä. Täällä ei oo muita mustia kuin me. Oikeesti. Vituttaa. Kuumottaa. Mitäs me Riku käytiin katsomassa just? Onko hyvää vai huonoa stand-up? Sekä että siellä oli paskaa ja superpaskaa ja sitten ihan hyvääkin. Ja maailman halvimmat juomat kaiken lisäksi. Mitäs Toni, kun sua luultiin koko ajan 6-vuotias? No, se oli kyllä itse asiassa ihan imartelevaa, koska yleensä kuulen toisinpäin. Niin se oli ainoa positiivinen juttu stand-upissa. Fade out. Toni, sä oot forever 21. Toni, mitäs nyt kun meidän pitää mennä takaisin tonne, niin kuumottaaks yhtään? Vähän kuumottaa, sä et tiedäkään minkälainen meidän neighborhoodien tähän aikaan yöstä. Tuonne poliisit varmaan tässä kuulostaa. Eiks kuumottaa enää? Ghetto neighborhood. Seuraavalla kerralla Mufasa matkustaa Chicagoon.